Maksoitteko itse? Tuskin. Näitä kommentteja tulee aina silloin tällöin videoihin, mitkä mä oon merkinnyt mainoksiksi, joten on varmaan paikallaan kerrata, mitä mainos tarkoittaa. Mä teen siis osittain harrastuksena, mutta osittain myös pienyrittäjänä tätä sisältöä tänne someen. Ja aina välillä yritykset sitten mainostaa tuotteita tai palveluita täällä mun kanavissa. Nämä yritykset siis ostaa multa vaikka videon ja haluaa, että se yleisö, minkä mä oon tänne kanaviin seuraajiksi vuosien varrella saanut, näkisi sen mun tälle yritykselle tuottaman videomuotoisen mainoksen. Silloin mä en ole se, joka maksaa tälle yritykselle, vaan se yritys on se, joka maksaa mulle, kun mä oon se, joka tekee sen työn, mistä se yritys hyötyy. Tätä voi verrata ihan palkkatyöhön. Työnantaja on se, joka maksaa palkkaa työntekijälle, ei toisinpäin. Toki mä teen paljon sisältöä, missä mä oon maksanut itse kaiken mahdollisen, mutta silloin siinä videon tekstikentän alussa ei lue sanaa mainos. Jos siinä lukee mainos, niin silloin se on mainos ja se mainostava yritys on jollain tavalla korvannut mulle sitä mun tekemää työtä. Selkeyttikö tää?